Katseet välillämme kulki, mutteet tarkoitusta tuonut julki. Lopulta tunnustin, mitä sit ei sillä aina välisustilla välitin. Sä et mua halua, kyllä mä sen tajuan. Olen niin dajuvaan, enkä halua tajuta. En saa unta yöllä, mietin sua vielä, oot ajatusten tiellä, enkä sitä kiellä. Mun elämästä palasia puuttuu ja kyllä kaikki tulee vielä muuttuu. Silloin vaan musiikista lohtuu, silloin oli reunat eka keskiosa loppuun. Ihaltiin, katseltiin hetken, lopuksi purettiin pois palaset sen. Nykyään valitsen hiljaisuuden, kukaan ei näe, ei kukaan ei kuule.